moikka kaikki. Se on 2017 päivää. Ja tänään me ollaan täällä Aleksanterin teatterissa Helsingissä. Ja mä ajattelin näyttää teille ton keisarin sviitin. Tai äiti on, miksikäkin sitä haluaa kutsua. Mennään katsomaan videoa. Kiitti kun katsoit videosta, tykkäsit videosta, niin laita vaan peukut ylös ja jos haluat, että mä teen lisää tämän tyyppisiä videoita, niin kirjoittakaa vaan kommentteihin tuttuun tapaan. Jos olette uusia, niin tilatkaa kanava. Mun pitää nyt lähteä jatkaa nyt juhlia. Mä näen seuraavassa videossa. Moikka!